että jos siinä niin kuin kuvauksen aikana todetaan jotain ongelmia, niin niihin pystytään puuttumaan jo siinä ja mahdollisesti jopa poistamaan se ongelma sitten siinä. Mä oon Juha Hartikki ja Frontaco-yhtiössä nyt suunnittelujohtajan tittelillä tällä hetkellä. Että niin kuin korjaussuunnittelu, korjaustöiden valvonta, ne on meillä niin kuin se keskeinen. Meillä oli tämmöinen 10-vuotisvastuuselvitys niin sanotusti, eli selviteltiin rakennusurakoitsijan töitä tuossa Länsi-Pasilassa Helsingissä. Että siellä Mikon porukka teki sitten viemärikuvaukset ja etsi muun muassa piilossa olevia sadevesikaivoja, saloja kaivoja ja sitten todettiin kyllä yllättäen tai ikävä kyllä, että sieltä puuttuikin sitten näitä rakenteita, mitkä nyt olisi sitten pitänyt toteuttaa siinä varsinaisen rakennustyön aikana silloin aikanaan. Monestihan epäillään, että on joku ongelma kiinteistön taloteknisissä järjestelmissä tai sitten halutaan tehdä selvitys, onko sellainen ongelma olemassa. Monestihan sitten näihin töihin ryhdytään vasta siinä vaiheessa, kun on jo se ongelma käsillä. Palvelun laatuhan on hyvä, eli kun pyydetään joku työ, niin tiedetään tasan tarkkaan, että se myös sitten saadaan siinä laajuudessa, mitä on haluttu. Eli kartoitetaan riittävästi ne kaikki rakenteet, mitä pitääkin kartoittaa ja raportointi on hyvä. Mutta että ehkä vielä nostaisin sen esille, että palvelu on nopeata ja reagointi on hyvää. Tulee aina tieto, että koska pystytään tekemään työt ja sitten aikataulussa on kyllä pysytty myös. Niin työsuoritukset on ollut kyllä niin kuin nopeita ja luotettavia. Sehän on se syy, miksi me niitä jatkuvasti käytetään.